ne Rauvakkylän nämä sähköt tuli ja minkälaista se alkuaika oli? Mulla ei ole, sulla on vähän niin paljon nuorempi. Minä en ole vielä silloin ollut maailmassa, mutta Niilo se muistaa. Niin, minä avakkuun muistan. Mä sen vain, että ne avan talakoilla tekivät kuule nämä linjat silloin. Ja nämä oli tuoreita puita, mistä ne löin ollut pyyvää. Ja sen muistan kuitenkin pula-aikana, sitten, kun ne veti niin, ostivat nämä linjakuparit, 16 miljoonan kupareita ja sitten pula-aika tuli ja tahtoi mennä kaikki konkurssiin, koko sähköosuuskunta. Niin ne purki nämä kuparit, tämän vahvan kuparin pois ja vaihettivat ohuempaa ja myivät sitten ja maksuvat osuuskunnan velat. Joo. Eli langat vaihtuvat. Langat vaihtuvat ohuempia ja vahvat. Oliko kuule, kun minä muistan, että niitä oli piikkilankkaakin oli lankaa. No silloin oli sitten, joka sähköjä otti, niin ei ollut muuta lankkaa, niin ne veti piikkilangasta. Joo. Varsinkin tuommoiset niin riihilinjat. Riihilinjat, ne oli piikkilankoja ja ei silloin ollut puristimilla kiinni, ne oli vaan koukut, jotka pistettiin kaapelin. No tuliko se heti tuon opiston perustamisen jälkeen sitten se? Sähköt. Niin. Joo, ja sitten Korpelan voima oli täällä, niin se sitten lahjoitti sen ulkolampulle, se meni ohi mittausten siellä suoraan sinne tapuliin, sinne yllälle se merkkivalo. Muistaakseni siinä oli jonkunlainen, oliko se 1500 wattin lamppu vai joku semmoinen. Eikö sinulla ole semmoistakin tarinaa, että se vedettiin aikaisemmin se linja tänne, kun mitä meni Ylivieskan ja Nivalan kirkä? No, Saavaskylälle sai aikaisemmin. Joo. Ja tuossahan se Haaravun aarta, missä sitten Nivalaa. Joo. Muista vain tästä, kun nämä sähköt on tullut, tai on kuullut kerrottavan, sanotaan nyt, että äiti ja isä on kertonut, että minun äiti Sofia Huutakangas oli tässä meillä vanhojen päiviä viettämässä, kun me olin pieniä tyttöjä, niin oli sitten ne sähköt tullut, niin ne oli sanonut nämä vanhat mummut, että no nyt ei ole sen kirkkaammat, kun tässäkään tuvassa ei ollut kuin keskellä tuppaa yksi lamppu, 25 wattin lamppu. 15 kynttilän lamppu. niin, isä oli sitten sammuttanut, sanottanut pankaa nyt sitten siihen tuijuun valot ja kattokaa, että mitä sitä näkee, onko se yhtään kirkkaampi, niin Sofia mummu oli sammuttanut. Nyt ei näe senkään vettaa sitäkään, kun isä. Mutta oli se sen verran kirkkaampi se sähkövalo kuin joku öljylamppu. Joo. Ja tämähän oli sitten siinä Antitalon tykönä joskus 34 vuonna tuon, niin tipahti sitten kulumasta alas lanka ja tuon, niin Antintalon Mikko tähän kuoli lehmät siihen lankaan. Ja sitten Pekka sitä oli meillä ja Mirja siinä. Mirja lähti juokseen sitten kartanua pitkin, niin se ei pojat ajan lehmiä siihen lankkaan. Joo. Niin se olikin siinä se lanka maassa ja Mirja rupesi näin nakkaan päänsä yli sitä, niin se tarttui kiinni siihen. Ja Pekka sitä vaan ja meni ja otti sitä kiinni, niin he kaatui ja kierrätti tästä näin ympäri. Ja kukaan ei ymmärtänyt niin paljon, että olisi katkaissut sen lannaa. Joo. Se palo syvät jäljettuneet. Ja Mirja pääsi irti silloin, kun se isänsä jäi ihan myöhemmin. No selvisikö se sitten siitä, ettei? Selvisi. Mulla on jonkunlainen hirveän hämärä muistikuva tästä asiasta. Joo, sieltä kuoli kaikki lehmät ja iso hieho ja tonni. Niin sitten Ylikankaan Kustihan se kävi Mehtälään Einulta ostamassa Karjan tilaa sähköosuuskunnan lasku. Tässä sähköjen tulosta on semmoinen, on kuullut juttu, että silloin Korpelan voima oli vähän vaikeuksissa, ne rupesi tänne Välikylälle ja Reudaskylälle kauppaamaan sitten näitä sähköjä, niin ne oli niin paljon eteviä nämä isännät, kun ne teki sopimuksen, niin ne pani siihen ehdoksi, että tänne pitää toimittaa sähköä, vaikka välillä pitää kuormaa karsia, niin että tänne on tultava kumminkin. Ja semmoinen sopimus on kai ollut sitten. Se on ollut semmoinen ja se on monenlaiseen indeksiin ollut sijoittuna tämä hinta sitten tuohon, niin siinä on ollut jyvien hinnat ja kaikki laskettu, mikä on se keskihinta sitten niille jyville, niin semmoinen on ollut kilohinta, wattihinta alakkuun.
Ja tämmöinen sopimus pitää, tämä on kuullut minäkin, minkä Jussi kertoi tuolla justiin, että se määrätyn määrän korpeilla tuota, niin toimittaa sähköä, vaikka pitäisi sieltä kannuksesta ja sieltä vähentää kulutusta. Joo. Niin tänne kuitenkin syötetään se määrätty määrä. Mutta erottimia ei ollut sitten muuta kuin tuolla niin Arta, missä oli siinä Nivalaan erkalu tämä linja. Joo. Se oli samalla syöttölinjalla Nivala ja tämä Rauvaskylä. Joo.